No niin, kello oli tasan 10, niin nyt väitän, että uskalletaan aloittaa. Heti ensi töikseni ilmoitan, jos ei Teams vielä ilmoittanut, että tämähän siis nauhoitetaan. Eli nauhoite on teilläkin sitten jälkikäteen totta kai käytettävissä. Laitellaan se sähköpostilla sitten tämän webinaarin jälkeen. Mutta kiva, kun olette tullut kuulolle, eli tosiaan lomakkeetkin on saatu tuonne nelosen puolelle, niin niistä sitten tänään aiheena. Ja agenda olisi ihan niinkin lyhykäisyydessä ja ytimekkäästi, että mä näytän tämmöisen perinteisen lomakkeen, miten esimerkiksi nyt kehitysehdotuksia sit tässä tapauksessa kerätään sieltä henkilöstöltä ja miten niitä sitten, mikä se elinkaari siellä on ja loppupeleissä projektoidaan se hyvä kehitysehdotus. Ja sitten mä näytän vielä tuommoisen lomakkeen tekemisen ihan konkreettisesti, eli niin kuin tuossa nyt jo ehdin äsken sanomaan, niin tämän webinaarin jälkeen on jollain tasolla valmius tehdä suoraan itse niitä lomakkeita, eli sillä lailla hyvin katsotaan noi toiminnot sieltä läpi. Tarkemmat ohjeet löytyy kyllä meidän nettisivuilta, eli siitä on lomakkeiden luomisesta on tehty ihan jo kirjalliset ohjeetkin, mutta totta kai sitten apua saa ja pitää pyytää, jos teette lomakkeita ja tulee tenkkapoo, niin täällä ollaan sitten apuna. Kysymyksiä, jos tulee tässä webinaarin aikana mieleen, niin niitä saa sinne chattiin laittaa koko aika. Mä lukasen ne läpi sitten tuossa lopuksi ja yritän niihin parhaani mukaan vastailla. Ja kommentteja ehdottomasti saa heti sitten lopussa kertoa, mitä ajatuksia on tullut, niin siinä on kyllä aikaa vielä sit jutustelullekin. Ja mun nimi on Elina Korpi, varmaan on ehkä jo nimi ja kasvot jossain välissä tullut tutuksi, jos on yhtään webinaareihin aikaisemmin osallistunut tai sitten muussa merkeissä tekemisissä. Mutta joo, lähdetään tuosta lomakkeen tekemisestä tai tuosta täyttämisestä liikkeelle. Eli mulla on täällä nyt sitten valmiina tämmöinen kehitysehdotuslomake. Ja mä nyt röyhkeästi copy-pastaan, säästän teidän aikaa siinä, eli mä oon pikkusen jo miettinyt tänne valmiiksi, että minkälaista kehitysehdotusta mä tekisin. Ja mulla olisi tämmöinen ajatus tähän meidän firmaa, että jos toi työtuolit saataisiin uusiksi, siellä olisi vähän parantamisen varaa tämmöisessä työergonomiassa. Ja tänne lomakkeelle on tiettyjä valintoja, tiettyjä kenttiä täytetty, eli näitä toki tulee tuossa, kun mä näytän ihan konkreettisesti sitä lomakkeen tekemistä, niin nämä tulee siellä kyllä myös esille. Mutta tässä on esimerkki, että minkälaista lomaketta tässä nyt voitaisiin sitten ylläpitää. Ja laitetaan tämmöinen Elina-esimerkki tänne lomakkeen täyttäjäksi. Ja tämä mun lomake, mikä tässä on, niin tämä on nyt ihan tämmöinen julkinen lomake, eli mä voisin tätä urlia jakaa sitten jossain intrasivulla, eli ei tarvi olla projektop-käyttäjä, pystyy kuka vaan tämän lomakkeen käyttämään tai täyttämään. Mut näin. Tällaisella kehitysehdotuslomakkeella mä pistän toivetta eteenpäin, että tarvitsisi vähän uutta työtuolia tuon toimistoon. Jes, mä lähetän lomakkeen. Lomake on lähetetty ja sitten mä hyppään toisiin saappaisiin, Elina esimerkistä mä hyppään sitten tämmöiseksi Pirkka-projektipäälliköksi, ja projektipäällikkönä täällä sitten,
sitten asetuksista on ohjattu, että nämä kehitysehdotukset tulee Pirkko-projektipäällikölle. Eli mähän olen sitten Pirkkona saanut jo sähköposti-ilmoituksen, että no nyt olisi uusi kehitysehdotus sitten saapunut. Ja Pirkkona mä tänne suunnittelupöydälle sitten tuun. Mä tykkään tästä näkökulmasta seurata niitä kehitysehdotuksia. Ja täältähän tämä löytyy, työtuolien uusinta. Eli nämä esimerkki. Olen tuossa 50 sekuntia sitten lähettänyt tämmöisen kehitysehdotuksen. Ja täällä näkyy nyt sitten niitä asioita, mitä siinä lomakkeella on täytetty. Eli minulla oli siellä tämä kuvaus, perustelut ja vaikutus, mitkä oli siitä lomakkeesta mäpätty nyt nimenomaan, että ne näkyy tässä kuvauksessa. Mä lomaketta täyttäessä asetin sinne myös sitten tätä, että kustannussäästöistä olisi tässä toiveessa kyse. Ja sitten täällä alempana mulla oli vielä toteutussuunnitelmakin siellä lomakkeella kysytty, niin se on nostettu tänne omaa kenttään. Ja nyt kun tämä on tämmöinen anonyymi käyttäjä, eli julkinen, niin täällä chattikin näkyy, milloin toi on perustettu, mutta tosiaan täältä löytyy sitten kyllä se lähettäjätieto, mikäli se sähköposti siinä on kysytty. Eli sitten mahdollisesti voidaan kysyä lomakkeen lähettäjältä ehkä kenties vielä lisätietoa, tarkennusta, niin kuin täällä esimerkiksi toinen kehitysehdotus, niin on lähtenyt vähän tarkempaa tutkintaa ennen kuin päästään asiassa eteenpäin. All right. No tuossa Pirkko lähtee sitten kehitysehdotusta pyörittelemään eteenpäin. Ehkä tähän on jotkut viikoittaiset kuukausittaiset palaverit, jossa noita kehitysehdotuksia sitten käydään läpi. Mikä se tarve sitten onkaan. Mutta Pirkko täältä kuitenkin asettaa, että kuinka tärkeästä kehitysehdotuksesta tässä on nyt sitten kyse? No työtuolit, se on korkea, totta kai työergonomia on meille tärkeää. Strategialinkki oli lomakkeelta tullut jo, pidetään toi on ihan oikea siihen asetettu. Ja sitten me voitaisiin tuossa vielä vähän miettiä, että no tämä on aika helppo tässä kohtaa tiedetään työtuolien uusinta. No se menee kyllä ihan tuonne pieneen kehitykseen, eli tämä ei ole mikään valtava projekti eikä etenkään tuommoinen kompleksinen projekti missään nimessä, vaan aika sillä lailla kevyellä työllä saadaan homma hoidettua. All right, no Pirkko on tässä kohtaa sitä mieltä, että me voitaisiin tuo ainoa asiantuntija värvätä ottaa tarkemmin tästä selvää, että mitä tämä vaatisi ennen kuin me lähdetään tätä projektoimaan, niin vähän näitä kustannusarvioita tarvittaisiin. Eli ohjataan tämä sitten tuonne Aino-asiantuntijalle. Otetaan tuo edistäjä ja vaihdetaan vielä, että määrittelyt. Meillä on tässä aika selkeä homma, mitä tässä tarvii tehdä, mutta tuo työmääräarvio. Eli otetaan vähän noita euroja tuonne mukaan, mitä tämä kustantaa. Ja ainoa asiantuntijalle. Yes, en laita tuohon nyt viestiä. Tila jo kertoo, mitä ainoalta toivotaan ja edistä. Eli nyt kähtää tuolla pikkusen sitten kehitysehdotus eteenpäin. No mä vedän vielä kolmannet saappaat sitten jalkaa, eli mä siirryn Aino asiantuntija rooliin ja siihen mut löytyy täältä sitten Aino asiantuntijan näkymä. Eli Aino asiantuntijana on nyt sitten tässä tällä hetkellä ja mä oon valmiina jo täällä omat työt näkymässä, mistä Aino asiantuntija iteltään löytää aina ne, mitä hänet sitten odotetaan. Toki Aino sai tuossa kohtaa myös sähköpostiviestin, sen siinä halusin lähettää. All right.
Täältä löytyy työtuolien uusinta ja okei, tässä tarvittaisiin vähän tarkempaa. Jatketaan tämän suunnittelemista, että mitä tämä vaatii, jotta meillä on riittävät tiedot päättää, lähdetäänkö me tätä toteuttamaan. Eli sitten mä ainona täydennän tuonne noita tietoja. Ja älkää ihan hirveästi kattoko, että onko nämä realistisia nämä mun summat, mutta mennään kuitenkin näillä. Noin. Siinä meillä nyt sitten on jotain kustannuksia arvioitu, että mitä tämä tekee tämä työtuolien uusinta. Ja laskelma kannattavuudesta, niin tuonne taustalle kenttiin on tehty laskentaa, eli tuo nousee sitten näistä mun syöttämistä summista, eli tuo 5 vuodelle sitten laskettu. Yes, no tässä kohtaa ainoa asiantuntija on omat hommansa hoitanut, niin pistetään tuosta sitten eteenpäin. Eli työmääräarvio on annettu ja laitetaan sinne Pirkolle takaisin. Noin. Ja taas mä jätän tämän täpän päälle, eli Pirkko saa tuosta sen viestin, että nyt on Aino hommansa hoitanut ja Ainolla kivasti tuo työlista onkin sitten taas tyhjä. No, mä palaan sinne Pirkko projektipäällikön saappaisiin, eli jätetään ainoa asiantuntija nyt taakse ja mennään sitten tänne Pirkko projektipäällikön näkymään. Joo, siellä onkin kivasti nyt sitten eurot paikallaan ja Pirkko jatkaa tässä sitten ehkä itsenäisesti tai porukalla sitä käsittelyä. Tässä voisi kysyä Tiina taloudelta, että mikäs meidän tämän vuoden budjetista on vielä jäljellä, että voidaanko lähteä heti toteuttamaan. Eli tänne voi asettaa, että odottaa päätöstä. Näin, eli jätetään vielä tuohon vaatii pohdintaa ja mitä sitten ikinä tilanne siinä onkaan. No, Tiina Talous on todennut, että juu, vielä voi tämmöisen tässä loppuvuodesta toteuttaa, niin silloinhan me todetaan, että hei, tämähän hyväksytään toteutukseen. Asetetaan tila tähän. Kirjoitetaan siihen vielä viesti, ok, ja sitten mä siirrän tämän tuolta oikeaan vaiheeseen, eli toteutetaan, saa projektoida. Siellähän meillä nyt sitten nätti lista onkin täällä asioista, joita meillä on siellä projektoitu, ja nyt kun tämä työtuolitkin on tänne siirretty, niin nythän tästä sitten ehkä Pirkko itse tai joku muu niin lähtee sitä projektia luomaan. Ja me analysoitiin jo toi luokittelu, eli hyvin pienestä kehityksestä on kyse, jolloin sitten täältä lähdetään uusi projekti luomaan. Meillä on projektipohjat erikokoisia projekteja varten, eli otetaan tuo luo-projektipohjasta. Ja sitten meillä oli tämä projektin nimi työtuolien uusinta. Laitetaan tonne muut projektit ja käännetään C-projektipohjaa. Sitten pyöräytetään tuosta projekti käyntiin ja sitten me lähdetään siitä työtuolien uusintaa sitten suunnittelemaan. Eli täällä on sitten valmis projektipohja. No. Nyt
näyttää paremmalta. Eli siellä C-pohjasta mulla on se tietynlainen vaiheistus ja siellä on jo ne muutamat tehtävät paikallaan, mitä siihen C-pohjaan on asetettu. Siinä oli tämmöinen kevyt kehitysehdotuksen prosessi, eli hyvin, hyvin suoraviivaisesti toteutettu. Siirrytään eteenpäin. Ja mä pidän nyt loppuajan nämä kengät jalassa, eli Pirkko projektipäällikkönä, mutta toki on hyvä huomioida, että lomakkeen tekemiseen vaaditaan pääkäyttäjäoikeudet, koska se tapahtuu tuolla asetuksissa sen lomakkeen luonti. Mutta mä tässä näkymässä sitä lähden nyt jatkamaan. Eli mä näytän nyt siis, miten tuommoinen lomake tehdään. Ja kuten jo mainitsin, niin täältä asetuksista eli pääkäyttäjänäkymää siirrytään. Ja täältä löytyy lomakkeet. Ja otetaan tuosta siis uusi lomake, eli lähdetään luomaan ihan uutta. Ja mä ajattelin demota tätä lomakkeen luontia nyt sitten tämmöisellä virheraportti-nimisellä lomakkeella. Eli äsken oli kehitysehdotus, siellä oli vähän erilaisia kysymyksiä. Ja nyt mä teen tästä virheraportista lomakkeen, niin tämähän näyttää luonnollisesti sitten ihan erilaiselta. Ok, luodaan tuo. Eli siinäpä nyt sitten lähdetään lomaketta luomaan ja katsotaan ihan kohta kohdalta tuosta asiat järjestyksessä. Mainitsin tuossa kehitysehdotuksen kohdalla, että voidaan tehdä tosiaan tämmöinen julkinen lomake. Eli ei tarvitse olla silloin projektokäyttäjä, vaan se URLi toimii ihan selaimessa kuin selaimessa, henkilöllä kuin henkilöllä, eli ei tarvitse mitenkään se projekto olla siellä taustalla auki tai sinne tunnuksia. Mutta jos me ei täppää aseteta, niin sitten se ei ole julkinen, eli silloin on projektop-käyttäjästä kyse, jotta tämmöisen lomakkeen voi täyttää. Silloin tämän lomakkeen linkin voisi laittaa tuohon projektopin etusivulle esimerkiksi, että siitä projektop-käyttäjien on helppo raportoida vaikka tämmöinen virhe. Että se voi olla jossain tilanteessa nopeampi lomakkeen kautta raportoida virhe, kun lähtee uutta aktiviteettia tekemään. Mutta tässä on muutamia eri tapoja tosiaan, tai muutama, riittääkö tuo, vai enemmänkin niitä käyttötapauksia. Laitetaan tämä julkiseksi, eli silloin täällä tulikin vielä tämmöinen toinen nappula, että voidaan katsoa se, että miltä se näyttää sille ihan normaalille nettikäyttäjälle tai sitten tämä viereinen, että miltä se näyttää sille projektop-kirjautuneelle käyttäjälle. No sitten voidaan lähettää sähköposti lomakkeen lähettäjälle, eli siellä tulee se vahvistusviesti, että kiitos ja lomake on lähetetty, eli sähköposti. Tässä kohtaa tietysti sit lomakkeella täytyy myös muistaa pyytää se sähköposti. Okei, katsotaan nuo oletusarvot paikalleen, eli tässä kohtaa mä haluan sit määritellä, että mille projektille mä haluan nämä viedä. No, nämä liittyisi nyt sitten tuohon Pegasokseen, nämä mun virheraportit, ja täältä löytyy lomakkeelta tulleet virheraportit, eli mä oon tehnyt projektille oman vaiheen, johon mä haluan ohjata nämä kaikki lomakkeelta tulleet. Ne voi sieltä sitten päätyä tuonne sprinteille, korjaukseen tai hotfixeille, miten niitä tuolla sitten hallinnoidaan projektilla. Mutta mulla on oma vaihe, mihin mä nämä lomakkeelta tulee tiedot tallennetaan. Asetetaan se, ja sitten mulla organisaatiolista on aika tiivis. No tyyppi, havainto. Haluan tuoda tilalla avoin. Ja sitten mä haluan määritellä tänne vastuuhenkilön, laitetaan tuolle Pertti-projektipäällikölle nämä kaikki, ja hän ohjaa niitä sitten eteenpäin. Vastuuhenkilö voi olla myös tämmöinen ehdollinen, eli tänne voidaan tehdä sääntöjä tuosta, että mikäli on asetettu organisaatiolle X, niin menee vastuuhenkilölle tämä, tai organisaatiolle Y, niin menee vastuuhenkilölle tuo. Tai sitten jollain muulla arvolla. Eli tämä ei tarvitse olla
aina tämä yksi tietty, vaan tähän voidaan määritellä kyllä vaihtoehtoja, sääntöjä, että miten nämä vastuutetaan. Ei ole suinkaan tietysti pakollista tietoa, mutta siitä ei tietysti sähköpostinotifikaatioitakaan sitten kenellekään lähde. No sitten julkaise aktiviteetti, laitetaan siihen täppää, eli silloin se sähköpostinotifikaatiokin siitä lähtee, kun julkaistaan toi havainto saman tien, kun se lomakkeelta tulee. Mä en nyt rupea näitä lomakkeen sääntöjä tässä tekemään. Mulla oli nämä oletusarvot täällä niin mennään noilla tiedoilla. Mutta näitä jos lähdette tekemään, niin on kyllä apuna ehdottomasti. Sitten varsinainen lomake. Mitä sille tehdään? Eli lähdetään sitten luomaan ensinnäkin sivu. Eli eka sivu, mihin lähdetään tuomaan tietoja. Ja ensimmäisenä mä tuon siihen lomakkeen nimen, eli tällä tekstiä lomake-elementillä, niin mä saan siihen lomakkeelle tekstiä. Eli se on vähän niin kuin infoa sille käyttäjälle. Ja tämä toimii ihan niin, että mä otan hiirellä kiinni ja tiputan sen tänne. Ja tuo sininen viiva tuolla taas indikoi, että siihen se on nyt menossa. Eli siellä on nyt lomake-elementti, ja mä klikkaan sitä, niin mä saan sen kyseisen lomake-elementin tiedot tähän auki. Eli täällä on toi tyyppi tekstiä, minkä mä siihen äsken raahasin. Tässä voi sujuvasti vielä lennosta vaihtaa, jos tuli raahattua joku väärä, niin tästä voi sen vielä vaihtaa. No mikä teksti siinä sitten olisi, niin siihen mä kirjoitan sen, oliko mulla vielä copy-pastattu se virheraportti, eli mä haluan tähän lomakkeen alkuun lomakkeen nimen, niin se lomakkeen täyttäjäkin tietää, että virheraportti tässä on nyt kyseessä. Fontin kokoa voi tuosta määritellä, eli minkä kokoista tekstiä siinä näytetään. Tähän mä en luo mitään sääntöjä. Tässä ei ole mitään mäpättävää eikä muuta, koska tämä oli vain teksti sille lomakkeen täyttäjälle. Jes, sitten rupesi olemaan enemmän sitten käyttäjälle täytettävää. Eli sitten mä tuon tekstikentän. Tekstikenttä on siis tämmöinen pienempi teksti, mikä tuossa sitten seuraava, kun laitetaan tuo monirivinen. Eli yksi rivi tekstiä. Ja tähän mä meinasin sitten, että tähän tulisi käyttäjä tai täyttäjä laittaisi tuohon virheen nimi kautta otsikkoon. Ja tälle tarvitsisi sitten jo vähän sääntöjä tehdä. Eli lisätään sääntö. Eli tämä kenttä, valikko auki, mäpätään kenttään. Eli tämän mä haluan aktiviteetin sen havainnon nimeksi. Eli mäpätään kenttään ja täältä valitaan kenttä nimi ja plussasta lisätään. Eli nyt toi, mitä täytetään lomakkeelle tuohon kenttään, niin menee havainnon nimeksi. No, mä haluan vielä, että tämä on pakollinen, eli ei voi jättää tyhjäksi, niin taas lisätään uusi sääntö, on pakollinen ja plussasta. Eli siellä lukee mun kaksi sääntöä. Jes, se on valmis. Sitten siirrytään seuraavaan. Eli sitten mä haluan siihen havainnon tai tähän virheraporttiin tietysti sen kuvauksen, mitä sieltä on sitten löytynyt. Eli silloin mä tuon tämän monirivisen tuohon näkyviin. Klikataan taas se auki. Ja meinasin sille tämmöistä nimeä kuin kirjoita selkeä kuvaus virheestä. Yllätys, yllätys. Mä voin määritellä tuon kokoa. Kasvatetaan sitä vähän. Eli voi olla ihan reilusti siellä tilaa. Ja sitten katsotaan taas säännöt. Eli mihin mä tämän mäppään, mihin mä tämän arvon haluan. Eli mäpätään kenttään ja tämän mä haluan kuvauskenttään. Valitaan se ja plussasta. Tästäkin mä haluan pakollisen. Eli on pakollinen ja plussasta. Täällä pakollisuus näkyy nyt tähtenä ja jos tämä on tyhjänä, kun lomaketta täyttää, niin ilmoittaa siinä täyttäjälle, että hei, sun puuttuu tuolta, taitaa tulla vielä punaiseksi noin, että sen kyllä huomaa,
huomaa se lomakkeen käyttäjä, että noi pitää täyttää vielä ennen kuin lähetys onnistuu. No sitten otetaan vähän erilaista, eli sitten mä haluan, että se lomakkeen tai tämän virheraportin täyttäjä kertoo myös vähän siitä tärkeydestä, kriittisyydestä. Ja siihen mä menisin rakentaa tästä valinnasta. Eli tuodaan valinta. Noin. Klikataan auki. Ja tähän mä laitan ihan vain suoraan, että tärkeys on kyseessä. Ja sitten meidän täytyy tehdä tänne valinnat. Eli mitä se käyttäjä voi tässä sitten täpätä. Eli mitä siellä on valinnat. Mä taas copy-pastaan nämä kaikki. Eli mulla on siellä kriittinen. Sitten siellä havainnolla on korkea ja normaali ja sitten siellä on vielä viimeinen matala. Noin. Nämä on siellä nyt sitten laitettu. Jos tuli jotain väärää, niin ruksista poistaa ja tuosta voi järjestellä. Tai kun klikkaa, niin tästä pystyy myös muokkaamaan sitä, jos tuli kirjoitusvirhe. Okei, mulla on siellä nyt tärkeys ja tuolla taustallakin näkyy kivasti, että tuollaisen siellä lomakkeellakin sitten tulee näkymään. No niin, sitten mietitään taas sääntöjä. Eli meillä pitää olla taas mäppäys, jotta me saadaan tämä arvo paikalle. Eli mäpätään kenttään. Ja täältähän löytyy tärkeys. Ja plussasta lisätään. No sitten mä haluan, että kaikki ei tyrkkää sitä aina vaan kriittiseksi, vaan mä laitan sinne oletusarvon. Eli on oletusarvoltaan ja laitetaan toi normaali. Eli lomakkeen täyttäjän tulee vaihtaa toi arvo, mikäli on eri mieltä, että ei ole kyseessä normaali tasoinen virhe. Plussasta lisätään, eli siellä on sitten taas paikallaan. No niin. Sitten tehdään alasvetovalinta. Elikkä tässä oli täppävalinta. Meillä on kaikki vaihtoehdot käyttäjälle heti näkyvissä, niin tuodaan siihen myös alasvetovalinta. Eli alasvetovalikko tosiaan kyseessä. Ja sitten meitä kiinnostaa tämmöisessä tietysti tuo, että minkälaisessa ympäristössä on tehty. Että jos meillä on kyseessä nyt selainpohjainen sekä työpöytäsovellus, niin tehdään tähän vielä sitten valinnat. Eli tuonne selain ja sitten toinen vaihtoehto, työpöytäsovellus. Noin. Ja jälleen kerran mäppäys. Mäpätään kenttään ja täältä löytyy ympäristö. Ja plussasta. Mä en nyt näitä aseta tässä pakolliseksi, kuten en tärkeyttäkään, eli pakollista mulla oli vaan nyt toi nimi ja kuvaus, mennään sillä. Okei, mulla on nyt siellä alasvetovalikko, eli siellä näkyy hienosti. No sitten tehdään vähän tämmöistä ehdollista, eli sitten mä tuon tänne tekstikentän tuonne jatkoksi, ja tähän niin mikäli lomakkeen täyttäjä valitsee tuosta aikaisemmasta selaimen, niin näytetään vaan silloin tätä kenttää, joka on sitten selaimen versio. Eli kenttä on nimeltään selaimen versio, se on tekstikenttä. Tämä mäpätään kenttään kuvaus, eli tuodaan sinne samaa, mihin toi selkeä kuvaus virheestäkin saa mennä. Ja sittenhän se on näkyvissä sääntö. Eli tämä on näkyvissä, lisätään ehto, silloin kun tuossa on sama kuin selain. Ja lisätään. Eli mikäli
lomakkeen täyttäjä valitsee täällä, että virhe oli työpöytäsovelluksessa, niin sellainen versiokenttää se ei koskaan edes näe siinä lomakkeessa. Yes. No sitten loput tuonne meitä tietysti kiinnostaa sähköpostiosoite. Elikkä laitetaan vielä semmoset. Sähköpostiosoite, taas mäppäys. Eli tämä tulee sitten tänne tiketin lähettäjän sähköpostiosoite. Lisätään, ja mä haluan, että toi on pakollinen, jotta meillä on mahdollisuus kysyä sit niitä tietoja tarkemmin. Ja sitten mahdollisuus toki myös tänne tiedoston lähetykseen, eli laitetaan sitten vielä noi liitteet. Täällä voi sitten vielä miettiä nämä tiedoston koot ja sallitut muodot, eli niissäkin voidaan rajoittaa kyllä. Mutta jätetään ne hyvin avoimeksi. Mutta mäpätään taas, eli mäpätään kenttään. Ja liitteethän löytyy aina chateista. Eli siellä on aina se aktiviteetilla on se vitketti, keskustelut ja liitteet. Niin se on siellä samassa paikassa, niin sen takia liite mäpätää aina tuohon chat. Ja sitten plussasta. Ei tehdä pakollista siitä. No niin, nyt mulla olisi täällä aika hyvin jo tietoja, mitä mä siinä lomakkeessa virheraportilla haluan kysyä. No, onko täällä kaikki tarvittava? Onko mä muistanut mäpätä kaikki? Niin sitä varten on täällä tämmöinen kelpoisuus. Avataan tuosta vähän noita, niin nähdään rivi riviltä. Eli Täällä näkisi, jos multa puuttuisi projektimäppäys tai tyyppimäppäys, niin täällä se olisi näkyvissä. Taisinko mä sen tuosta vielä demottua? Joo. Poistin tyypin, niin silloin se huutelee, että tyypimäppäys puuttuu. Sehän on kuitenkin pakollista tietoa, että meillä tyyppi pitää olla tiedossa. Noin. Tai sitten, jos meiltä niitä mäppäyksiä puuttuisi täältä kentistä. Nyt mä hienosti osasin tuosta muistilistani mukaan kaikki mäpätä suoraan, niin mulla on selkeätä vihreätä. Mutta jos jostain mäppäys puuttuu, niin täällä se olisi punaisella pallukalla ja iso teksti, että mäppäys puuttuu. Noi mäppäykset näkyy myös tässä. Eli tästäkin on helppo tarkistaa, mihin mikäkin arvo on nyt menossa. No. Katsotaanko, miltä se sitten näyttää, eli miltä tämä lomake näyttää, niin otetaan tuosta näytä ja tadaa, siinä se on. Ehkä joku kuva olisi aina täällä kiva, sitä mä en nyt tuohon lisännyt niin kuin mulla oli kehitysehdotuksella. Mutta täällä on, nimi on pakollista, kuvaus on pakollista, tärkeys, sen mä olin oletuksena laittanut normaaliksi, niin tuosta voidaan sitten vaihtaa. No, sitten virheen tapahtuessa on ollut käytössä. Jos mulla on työpöytäsovellus, niin mä en saanut sitä versiokenttää näkyviin ollenkaan, mutta jos mä valkkaan selain, niin sitten tänne nousee toi selaimen versio näkyviin. Sähköpostiosoite, liitteet. Eli siinäpä ne elementit on, mitä mä siihen rakentelen. Okei, siinäpä olisi agendan mukainen sisältö läpikäytynä. Nyt ehkä enemmän sitten teille kysymys, että missä te näkisitte teidän organisaatiossa, että tämmöistä lomaketta, ei nyt juuri virheraporttia, mutta yleisesti lomaketta, mihin asiaan te voisitte sitä lomaketta hyödyntää? Rohkeasti vaan mikkiä auki, ei tarvitse nostaa kättä. Huomasit sä, Elina, tuon Lindan kysymyksen? No niin, avataan sitten keskustelu tuolta kanssa. Sillä aikaa, kun sä mietit, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että tässä tein lomaketta samalla, kun kuuntelen sun opastusta, josta sain kyllä itse asiassa hyviä vinkkejäkin, niin
niin tämä liittyy käyttöönottoon. Et kun tehdään käyttöönotto, iso käyttöönotto, niin annetaan noille käyttöönottoon osallistuville ja sen niin kuin liiketoiminnan ihmisille mahdollisuus kirjata niitä käyttöönoton havaintoja, sellaisia, jotka ei haluta mennä normaaliin helppariputkeen, vaan nimenomaan käyttöönottoon liittyviä, jotka tulee käyttöönottoryhmälle. Siihen tässä juuri lomaketta tekemässä. No niin, siellä oli yksi tapa hyödyntää lomaketta. Lindan kysymykseen vastaus, eli pystyykö vastausvaihtoehtoihin laittaa tooltippejä, eli vähän niin kuin ohjaamaan sitä käyttäjää, niin oikein hyvä kehitysehdotus. Mehän kirjataan toi muistiin ja hyvä ajatus. Eli vastaus on, että ei vielä. Toi tooltippi voidaan toki niin kuin nyt, se ei nyt suoraan kiertoreitti ole, mutta että mehän voidaan tänne näitä tekstejä laittaa väliin. Eli kun mä laitoin tämän otsikkona tämän virheraportin, eli mulla oli vähän isompi fontti, niin voihan sitä ohjetta laittaa tällaisena tekstinä, eli silloin se ei ole tämmöinen varsinainen tooltippi, vaan se teksti näkyy siinä koko aika, niin hyvin voi kentän alle laittaa pienellä fontilla esimerkiksi sitä ohjeistusta tai tuohon yläpuolelle. Eli tekstiä voi tuonne lomakkien väleihin kyllä laittaa, ja sitä voi hyödyntää vaikka sitten tämmöisenä vähän ohjeena sille täyttäjälle. Eli vastaus korjaan, että kyllä ja ei. Eli tooltippi-ideana on loistava, viedään sitä pohdittavaksi, mutta nyt voi laittaa sinne jo näitä ohjetekstejä, jotka näkyy koko aika. No mä itse ajattelin tuosta lomakkeesta, että miksei vaikka henkilöstötyytyväisyyskyselyäkin voisi tällä tehdä. Eli mun mielestä tuossa on vaan mielikuvitus rajana, että tarviiko kaikki olla varsinaisia projekteja. Voidaanhan me projektoppissa käydä läpi henkilöstötyytyväisyyskyselynkin tulokset, eli sellaista lomaketta tehdä ja kerätä ne sitten aktiviteetteina projektoppiin ja siellä saada irti niistä hyviä raportteja sitten, että mikä osa-alue sujuu ja missä vaatisi kehitystä ja sitten ottaa vielä toiveet sieltä talteen. Tai sitten jos on jotain pokkijaksoja, niin voihan niitäkin arvioida porukalla, että jokainen täyttää omat lomakkeet. Ollaan jossain järjestelmä softa-esittelyssä ja siihen me ollaan valmiiksi tehty lomakkeet, niin kuuntelijat voi siellä lomaketta täyttää esittelyn edetessä esimerkiksi. Oliko Joonakseli joku idea? No siis oikeastaan vähän tyhmänäkin tässä semmoista tarkentavaa kysymystä tuossa, kun käyn myös iltapäivällä itse näitä läpi, niin toi niin kuin ketjuttaminen noista what if-skenaarioista, siis niistä, että sä teit tuohon tuon selaimen versiokyselyn, niin voiko niitä laittaa tuohon niin kuin sillai about loputtomasti tai näin, että sit pystyisi niin kuin aika laajalla skaalalla hakemaan niitä? Joo, kyllä. Siellä vaan luodaan sitä sääntöä seuraavalle ja kyllä sitä voi ketjuttaa. Sinähän voi laittaa, että osallistun arvontaan, kyllä, ei. Jos vastaat kyllä, niin sitten avataan nimi ja osoite ja puhelinnumero. Joo, ei siis kyllä juuri näin, mutta just jos hakee vaikka kehitysehdotuksia tai virheraportteja jostain olemassa vaikka tämmöisestä niin kuin softa-kokonaisuudesta, niin se on hyvä, että siihen pystyy aika laajan tekemään, koska sieltä varmaan monestakin aukeaa vähän erilaisia kysymyksiä. Kyllä, joo. Se on lomakkeen täyttäjälle tietysti helpompi, että sulle ei ole ne kaikki variaatiokysymykset siellä näkyvissä, että hyppää kohtaan se ja se, jos vastasit näin ja noin, vaan että lomake itse ohjaa sitä täyttäjää, että voi järjestää edetä ja näytetään kentät sen mukaan, mitä just aikaisemmin vastasit. Just näin, siitä saa semmoisen vähän niin kuin, ettei pelota heti sitä ihmistä pois siitä, että aloitetaan hyvin simppeleistä asiaa. Just näin. Kyllä. Tuohon Lindan juttu vielä kommentti, että kun tiedän, että niin teillä on lomakkeet ollut käytössä, niin se iso
juttu mun mielestä, mitä voitte hyödyntää näissä uusissa, on se, että ne vastaukset voi viedä niihin suoraan projektopin kenttiin tällä uudella lomakkeella. Että jotain kriittisyyttä ja muuta, niin se voi suoraan ohjata sen sinne tärkeyskenttään. Tai jos haluaa jonkun ohjelman nimeen, niin se voi viedä tiettyyn kenttään. Olin itse kysymässä sitä, että meilläkin tuolla kolmosversion puolella tehtyjä lomakkeita on käytössä, niin ne ei nyt tuolla nelospuolella näy, koska eri konfittaustalla, niin toimiiko ne yhä edelleen? Ja sitten vielä, että onko tuolla kolmospuolella mahdollista kohdentaa, että mihin projektivaiheeseen ne uudet aktiviteetit sitten nousisi, että mä en ole sitä nyt tuolta kolmospuolelta itse paikantanut. Me voitaisiin sopia se, että miten ne kolmoset nelostetaan ne lomakkeet, sehän ei ole iso homma, niin katsotaan, mutta ei, joo, kolmospuolella niitä ei ole, että on kaikki nyt, ne on tehty tämä lomakkeisto kokonaan uusiksi, niin sen takia ne ei ole, ne on niin kuin kaksi eri sovellusta, mutta sovitaan vaikka, että miten ne tehdään. Siinä ei loppujen lopuksi iso homma ole, niin kun meillä on valmis pohja olemassa, niin se, että tekee sen kolmosen neloseksi, niin siinä ei mene kuin muutama minuutti. Joo, ihan hyvä. Juuri näin. Mutta tosiaan siellä niin kuin tästä nelosen puolella tähän lomakkeen tekoon, niin noin mitä just mainitsit niin mitä siellä kolmosen puolelta ei ole saatavissa, eli vaikka juuri se projektin vaiheelle vienti, niin se on tällä nelosen puolella olemassa, tai sitten noihin kaikkiin lisäkenttiin mäppäykset, niin se on nelosen puolella saatavissa. Eli sillä lailla on paljonkin uudistetummasta lomakkeesta kyse, kun päästään tämän nelosen puolelle, niin sieltä kolmosesta ei tätä kaikkea löydy. Joo, kiitos. Okei, tulisiko lisää ajatuksia, kommentteja? Mikäli ei, niin voidaan muutama minuutti etukäteen. Meillä varttia vailla asti oli varattu aikaa, niin muutama minuutti voidaan sitten vapauttaa tästä. Eli lopetellaan tältä erää. Laitetaan tosiaan nauhoitetta tulemaan, sitä voi jakaa sitten mahdollisille syyslomalaisille ja muutenkin myöhemmin palata asiaa. Laittakaa ihmeessä supporttiin viestiä, jos yhtään tulee näihin kysyttävää, kun olette lomaketta tekemässä, niin ollaan apuna. Mutta tässä kohtaa niin kiitos, kun olitte kuuntelemassa.